kokonaan se ulosajo saadaan koostuksi. Ui, aika hienosti, se on tossa keskellä. Tietä. Nice. En tiedä. Nyt alkaa yö. Ui, siin lähti. Hyvä pilvi. Just pelasti, ei menny. Se oli lähelle, että voisi osunut tonne tota. Ilman paljon aikaa karkodude Elvar. Ai ai, kyllähän se otti pari kympällä. Joo. Joo, totta. Video päällä. Nyt on tallennukset päällä ja... Sitten mennään mahdollisesti viimeistä kilpailua tällä kaudella. Tasainen lähtö kaikille. Se oli vähän nyt ei saa käydä sen pelurin kanssa. Sinne tukee Omble. Eli NNN siihen päättyy kilpailu. Tämä tarkoittaa sitä, että NNN mestaruus päättyy tähän. Hän ei taistele enää mestaruudesta tämän kilpailun jälkeen. Eli nyt ei jättänyt mulle kyllä tilaa yhtä. Omble on tämän kilpailun silmätippu tällä hetkellä, jos hän ei. Kun ne voittaa, niin mestaruus päättyy siihen. Jos se on toinen, niin sitten pitää olla neljäs. Korkeammalla. Se on tällä hetkellä aika todennäköistä, että kaikki on melkein pisteellekin siellä lopussa. Se on ottanut meihin jo ihan kunnon ero. Gonanen. Niin kuin sen ei tarvitse taistella missään. Ei niin, nyt tohi. Ulkokautta. Nyt on taistelu tiukkaa. Oi, osuu! Ei. Ei meillä osunut ainakaan. Ne tuhoutuu. Mä avaan tänä huleita. Tuosta Donitsia tekemään. Nyt jo. Kyllä. No sieltähän se uusi mies tulee jo. Ajaa. Tupereelta pihalta. Nyt. Aijaa. Joo. Kato serru. Mitä? Tällä hetkellä se olisi se viitossia, jos... Ihme, että muuten ei tarvitse tuossa sanoa, joka 20 kierrosta kohta noilla supereilla. Ei kun multirilla. Mä ajan 10 kiekkaa 25%. Oot sä tossa neljällä letkassa, mikä tossa menee? Olin. Nyt seurataan aikaa, ujui. No kiitos, Lopu. Okei, nyt. Siin lähti semmonen. Mä ohitin Bomboen niinkun varikolla. Niin nyt vaihdetaan intereille. Siis mä spinnasin tuonne 10 mittaa äsken. Virtsun kisa kaitellu siin. Hoppapaa. En mä oikein tiedä vielä. Pääsen onneks muton eteen. Pääset jo. Ei se hevitti oo mitään laittaa. Miks se on superi? Eiku, mä väärin. Vierästi sapi. Eiku. Se vaihdetaan siipi. Mä luulen, et sulla vaihdettiin superi. Miks nää laittaa superin? Mä laitoin, et... Noniin, joo. Kiitos peli. Kiitos. Varmaa. Oli, kiitos. Että vaihdetaanko taktiikkaa? Laitoin, että kyllä. Noniin, joo, laitetaan superit. Mullakin mennään tarkistushommiksi se kaksi warningia. Koska jos molemmat kumotaan, silloin mulla on vain kolme sekkaa. Viimeisellä kierroksella tuli penalti and warning. Jos kaksi warningia kumotaan, niin mitkä mä haastan, niin silloin mulla on vain kolme sekkaa. Että mä... Nyt kyllä aluistaa. On ollut vaikeeta nää viimeisimmät kierrokset ihan kunnolla. Sieltä Virtsu sitten vielä maaliin. Joo, Virtsu menee mun ohi ainakin. Näin. Tämä kilpailu on ajettu ja tähän väliin sitten Gonasen munkkirinkille. Ei, olin viides. Näköjään. Mä olin niin varma, että satut kyllä mun ohi. Kuinka monta 10 sekuntia mulla on rangaistus? Mä oon tyytyväinen tähän, että tää kausi loppu kakkosia. Ehkä. Näin munkkirinkille nähty ja Suomen ja Saksan kanslislaus. Pettymys. No,
Hetkinen. Ja Gonanen kaksinkertaisen sijaan F1-sulla championsissa. Mä oon kyllä meidän sarjani Kimi Räikkönen. Jos mä startaan tota korkealta, niin sit mä yleensä niin menetän sijan lähdössä. Voi, ikävää nähdä, että mä oon vasta toisella palkintopallilla. 19. No, Elbarto kyllä voittaa, mut 35 sekuntia. Kui Womblalla oli 8 sekkaa. Hetkinen. Aiku niin, silloin se stop and go, niin olikin jo. Ei mitään. Miten? Ja sit... Niin joo, mäkin teen stop and go. Mut... Jos mulla on 19 sekuntia virtsulla... Joo. No, on screenshotit otettu. Jotenkin tää ei tässä.